Vanha tuulimylly on nyt siinä ja tutkin sitä, niin on tää niin pahasti mätäntynyt tää runko tästä, ettei tästä ole kyllä enää mitään järkeä ryhtyä rakentaa. Tää vaan on niin. Pehmeä joka paikasta, ettei ei tosiaan kannata karveta. Tekee enää mitään. Ja joutuu uusimaan kaikki niinku. Läpikohtaisin, niin se on sama kuin sen tekee sitten ihan uudestaan. Mutta tästä mansardista mä otan mitat ja tässä ehkä saattaa ollakin vielä korjauskelpoinen, että tai sitten pitää vaan mittapuuna, mitta-aihiona sitä. Joo. Joo, semmonen se nyt sitten on. Siinä on hiiret tuonut paljon pehmikettä. Ampparin pesäkin on siellä ja toin tähän tämmösen pöydän vähän, ettei tarvitse lattialla kyykkiä. Siinä on sitten tuommoista rompetta. Yksi mylly tuossa löysi uuden omistajankin ja tässä on nyt sitten yksi mylly, mikä pitäisi vielä katsoa, että jos sen saataisiin myytyä pois. Ei vielä, mutta sitten kun sattuu olemaan sopivasti sen aika. Joo. Huomenna vähän lisää tuulimyllystä. Enpä kerro tässä vielä mitä. Mutta kannattaa katsoa ja odottaa huomiseen. No niin. Sain kun niin kun isäni aikoinaan aloitti tämän tuulimyllyjen teon ja sitten vaimon isä on jatkanut. Niin on tämmönen tuulimyllyn tekokirja, ohje. Ja nyt se on sitten mulla. Ja kuinka ollakaan, kun avasin tämän, huomasin tämän tekstin, että poistettu. Niin äkkäsin heti tietysti siitä, että tämähän on, siellä on joku kirjaston kirja ohje ollut. Ja sitten mä näin se seuraavaksi tuon leimana Hattulan kunnankirjasto, eli kotikunnan kirjasto. Eli tämähän onkin sitten ollut mun isällä ensin ja se on sitten lahjoittanut sen vaimon isälle ja nyt se sitten niin kuin tuli takaisin kotikuntaan, eli ympyrä sulkeutuu, niin sanotusti. Tosin tästä puuttuu aika paljon. Kun ensimmäinen sivu on numeroltaan 81, niin tätä puuttuu sitten. Et ehkäpä ne löytyy sitten vielä loputkin. En tiedä kuinka monta tässä pitäisi olla. Ja
täytyy vähän selvittää. Täällä on muitakin. Jos netistä löytyy tästä tietoa vähän, niin. Mutta semmonen. Hassu juttu.